Morjesta, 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 moro. Lauantaipäivän viettoo, kello on 12:30 päivällä. Täällä on kuulkaa 6:30 asti oltu hereillä. Kiitos poikien. Ja tänään me lähdetään pitkästä aikaa Hämeenkyröön. Ne, jotka on mua pidempään seuranneet, tietävät kyllä miksi. Mennään rakkaan siskoperheen luokse. Ja mä haluan kyllä mennä nyt hakemaan koiraterapiaa. Mulla on ikävä Elmo, ja Elmo saa antaa mulle hyviä energioita, että mulla olisi parempi olla. Ihan näin yksinkertaisesti sanottu. Mutta, let's mennään niinku nyt. Fiona ja Lassi. Mitä mä näytän? Ihanalta. Toivo kurkkii sieltä. Toivolla on tällä hetkellä lainaistuin. Vaihdoin päittäin mun yhden kaverin kanssa, kun hän tarvitsee semmosen tavallisen. Tää on niinku Isofixillä. Hänellä on siis semmonen auto, missä ei ole Isofix-ominaisuutta. Niin me vaihdettiin päittäin näitä nyt tilapäisesti. Ja toi on kyllä aika makea. Toi on tommonen niinku käännettävä istuin, eli sen saa käännettyä tonne ovelle päin, laittaa lapsen siihen, sitten kääntää takaisin. Niin, aika jees, oispa itselläkin tehdä. Mutta nyt lähdetään eteenpäin. Mutta eihän se voi olla ainakaan ikävästä. Täällä ollaan, tätin rakas. Minä tulin ottamaan sinulta terapiaa. Terapiaa! Niin. Niin. Oliko Toivo saippua kuplia? Mitäs? Mitäs Alma? Mitä Alma rakas? Niin. Mitä rakas? Oliko sulla ikävä tätiä? Oliko sulla ikävä tätiä? Joo. Olet ihana. Tuu silittään Toivo vähän. Tule silittää. Tule silittää. Anna käsi. Ei se puri. Anna käsi. Anna käsi. Kato. Toi sanoo vaan. Köinumaa. Pyhikkö sen näkökulmassa? Ihana Toivon ikävaihe, kun saa juosta hänen perässäänsä, kun hän ei tottele yhtään mitään. Oi, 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 oi. Mä sain nyt Elmolta ekan satsin ihanaa tommosta terapiaa, kun hän oikein asettautui tuohon ja sitten mä silittelin. Ja sit hän antoi mulle pusun. Vähän semmosen kuolasen ja karvasen, mutta isä haittaa. Täh, onko? Hui! Kaija täysin. Meneekö siellä kuplaa? Puhkesko se? Joo, joo. Hui! Kupla. Söpö! Älä syö niitä. Mä ruvettiin me Toivon silmää.
haluat sen puhalla? Niin älä sitten ihme, kun puhalla. Hyvää! Hyvää! Noin. Loppu! Mä sain! Mä sain lippiksen läin! Loppu! Eli! Joo, pöi! Älä syö sitä! Joo! Ei sun tarvitse puhaltaa, kun ne lähtee tuulen mukana. Vara nyt korksi tänne! Hui! Jaha, me ollaan möyrittettyä pihalle, kuulkaa. Siellä on ollut noita kaiken maailman kaivutöitä. Kamera ei kulkenut mukana. Kello on nyt 5. Kahviteltiin tossa ensin. No, minkä sä löysit? Näytä. Se on kuule ratikka. Mitä? Ratikka. Vaikka kaikkeni annoin edessäsi sun. Vaikka kaikkeni annoin edessäsi sun. Tule roskaa. Me siirryttiin seuraavaan aamuun. Sunnuntai kello 8. Me herättiin taas 6:30. Hei, dude, mä puhun nyt kameralle. Okei. Niin, okei. Mä laitoin pyykin pyöriin ja näin poispäin. Ja olikohan se hetkinen? Joo, perjantaina. Perjantaina oli taas pistospäivä. Eli sinne meni taas lääkeannos. Ja mulle tuli pään magneettikuvaukseen nyt sitten kontrolliaika, se on tuo kesäkuussa. Eli käyn sitten kuvauttamassa pääkoppani, että onko siellä mitään vai onko siellä liikaa tavaraa. Aatelkaa, että mun kohdalla on kyse nyt siitä. Ja nyt laittakaa please. Peukut pystyyn, ettei mulla ole tullut lisää plakkeja. Eli magneettikuvauksen pointti on nyt, että on niinku se seurantamagneettikuvaus päälle. Eli katsotaan, onko toi lääkitys. Auttanut mitään, eli pointtihan on se, että MS-tautiinhan ei ole siis parantavaa lääkitystä edelleenkään olemassa, mutta ton lääkkeen tarkoitus olisi se, että taudin eteneminen pysähtyisi kautta hidastuisi. Eli nyt sitten tutkitaan, että onko mulle tullut lisää niitä plakkeja tänne ympäri pääkoppaa. Eli se on se, mitä nyt sitten toivotaan, että ei ole tullut. Mulla ei ole itsellä niinku minkäännäköistä kärryäkään tai ajatustakaan siitä, että onko niitä voinut tulla lisää vai ei. Ei ole niinku mitään kärryä. Totta kai mä toivon, että ei ole tullut, mutta sen näkee sitten. Joo, levitä vasi. Harvoitelee itse nyt leipänsä ja katsokaas, mikä paita meidän pikkusankarilla on. Hänellä on Suomen mestareiden paita päällä. Mikäs muukaan? Terveisiä pappalle. Ei! Otatko juustoa? Eli vaikka ei voita, niin... Kinkkua? Äiti. Ei. Ketä? Äiti, vaikka se... Kurkku! Joo. Äiti leikkaa sulle. Äiti leikkaa sulle kurkkua. Joo, no, vaikka se tiimi ei voi... Jos se olisi parempi, niin se olisi voittu. Kaikilla eri mieli. Niin. Kaikilla eri mieli. Eri mieli. Niin. Lää. Nyt mun täytyy tässä arpoa, että onko toi poika kipeä vai johtuuko toi nyt katupölystä ja siitepölystä. Me oltiin eilen montakohan tuntia pihalla. No, monta tuntia, kun me oltiin siskolla kylässä. Niin, sehän voi siis johtua kevästä. Kuumetta nyt ei ainakaan oo, mutta mittailen tossa sitten myöhemmin tänään vielä iltapäivällä. Että jos on kuumetta, niin... Niin.
Jotenkin taaperoille toi syöminenkin on joskus tosi haasteellista. Nyt. Mami tekee Nutella croissantinsa. Tämä on ihanaa. Tää on mun viikonloppuherkku. Entinen Rainbow, nykyään vissiin kuupit croissantteja. 6 kappaletta, 29. Sitten mä halkaisen sen ja sivelän Nutellaa tonne väliin. Ja kun tulee kotimaisia mansikoita taas, niin oi että, niitä mä hommaan ja pistän niitä tänne välimänkestä. Ja vaikka sitten mozzarella juustoa ja basilikoa. No niin, ei oo kulkenut kamera koko ajan mukana. Kello on nyt 21:00, sunnuntaipäivä. Jätkät tossa riehuu. Mä nyt tekee jotain ruokaa meille. Lounasaika. Au, sä oot Mersulla suoraan nilkkaa vai? Ja kaupassa tarvitsee käydä pyykki aina loppu täysin ja tuon paljon siis kaiken näköistä pyykättävää. Ja nyt olisi tarkoitus syömisen jälkeen alkaa kuvaa kaikkia. Ja meidän pudota meidän kyydistä. Joo. Niin kaikkea vaatetta, kenkää sun muuta ja laittaa niitä tonne nettikirppiksille myyntiin. No niin, lennossa edetään. Mä olin ostanut tonnikalaa ja ajattelin, että mä teen tonnikalasalaatin ja sitten patonkia, mutta mä muistin, että mulla on vielä näitä hernehärkäpapusuikaleita. Niin mä heitin nyt lennossa sitten, vaihdoin siis suunnitelmaa. Ja mä teen näistä salaattia ton patongin kaa. Eli näitä siis keitetään about 5 minuuttia, maustetaan hyvin, sitten tää on vähän niinku kanankorvike, kun sit taas soijarauhe on vähän niinku jauhelihankorvike. Niin mä testaan nyt näitä, kun nyt ei just taas tehnytkään mieltä tonnikalaa. Ja mä voisin tehdä tonnikalasta sitten joku toinen päivä vaikkapa ehkä mieluummin pizzaa, semmoista mihin tulis tonnikalaa. Ananas ja aurejuusto. Kommentoi muuten videon alle, ootko se niitä ihmisiä, joiden mielestä ananas ei kuulu pizzaan, vai onko sulle fine, että ananaksessa on pizzaa? Siis pizzassa on ananas. Tämmönen kokki. Hitto, mä näytän raisistuneelta. Tänään on suihkupäivä. Tämmönen kokki, että mä heitän niinku päästäni. Mä kaivan vaan kaapista, mitä sieltä löytyy. Nyt mä ajattelin paistaa näitä mikä tän nimi oli? Härkäpapuja. Niin mä paistan niitä nyt kuulkaa voissa, että sais vähän semmoista juttua niihin. En tiedä mitä juttua tässä on vaan, mutta kuitenkin. Mä en kestä. Kattokaa. Mä maistoin noit härkähässäkkä. Ihan kuin syönyt tietääks jotain kastematoa. Mutta näyttää oikeesti aika hyvältä. En sekoita enempää. Noi. Se on siinä. Sitten täällä pöydässä on valmiina patonki. Tadaa! Tuutko maisteleen? Nouse pöytään, rakas, nouse. Tuollahan sulla se lautanen. Siinä. Ja sit mulla oli valkosipuli, tuorejuustoa, bonjouria, poletta oivariinia. Toi patongille. Sitten salaatti. No niin. Täältä tulee. Mutta tiedättekö mitä? Mä oon vähän niinku done. En nyt täysin tästä päivästä, mutta 6:30 herännyt
7 noussut, tai vähän ennen 7. Sitten alkanut töyssyttäminen. Ensin kahvia koneeseen, sitten pyykinpesua, keittiön siivoamista. Sitten kaikkea jätteiden kierrättämistä. Mä oon vienyt tänään 3 muovia, kartonkia, biojätettä. Mä oikeesti yritän kaikki, eli vaikka toi kierrättäminen ei oo oikeesti mitään. Se on oikeesti aika aikaa vievää, ja sit kun mulla ei oikein tilaa tuolla keittiössä, mä haluaisin niinku, että olisi omat semmoset niinku astiat just. Et saisi niinku piiloon, ettei tarvis kasata tuohon tiskipöydälle, se ärsyttää mua niin suunnattomasti. Että olisi kaikille niinku tietysti omat semmoset lossit, mihin menisi ne kartongit ja muovit ja biojäte ja metalli ja bla bla bla. No kyllä tiedätte. Niin se olisi ihanaa. Mut joo. Mä otan nyt Pietoi tuli toi toisiksi vanhin plikkakin meinaan käymään täällä, kun mä pesin hänelle pyykkiä, kun heillä ei ole vielä pyykkikonetta toistaiseksi, niin tuli hakea noita pyykkiä ja sun muuta. Niin mä tulin hetkeksi nyt lepäämään, kello jotain, olisiko se 12:30 tällä hetkellä. Mä lepään hetken ja sitten käyn suikussa, ja tänään täytyy käydä tosiaan vielä kaupassa. Ja kun toi aurinko tosta nyt lakkaa prottamasta niin kamalasti, niin mennään sitten varmaan kävelle sinne kauppareissu. Nyt tuli yksi pikkunen varkaisiin, kun mä ajattelin, että mä syön... Odota! Ajattelin, että mä syön salaa tämmösen keissakrunchin. Tää on ihan törkeen hyvää. Mutta siinä se mun salaisuus nyt taas meni. Joo, mä lopetan tämän videon nyt tähän. Kiitos, kun olet mukana tässä videolla. Nähdään seuraavalla videolla taas. Morjesta!